Hyvää poni! Nyt on jotain sanomista tästä. Toivottavasti tää on se... Tää on just se, joo. Tää on helvetin hyvä. Ei huono. Kissa jäi sinne. I'm a kitty cat. Sen olisi tuonut laulut public chattiin ton ja sit kaikki olisi ollut vähemmän kiusallista. No en kai mä sitä nyt sinne laulaa. Minä olen kansanedustaja. Nice. Kekes. Huh. Good job. Hadouken. Tääkin on saattu olla syy, et ne ei saanu sitä. Truina. Nais. Five players and surrender. It's nice to be appreciated. It is. Isn't it? Oi, hyvä sinne. Oi, kiitos. Boom. Boom, motherfucker, boom, motherfucker, boom. Sitten täytyy hakea lisää juotavaa. Hyvä, kiitos! Hei! Okei. Puti, mutta... It's not better they die. Mitä toi on play of the game? No, sä ammuit hiukan enemmän hutti kuin osuit, niin sen takia se oli potki. Selvinpäin mä osasin paremmin. Most heal blood. Ai, nice! Mut kippo sai potkin. No ne. Nice. Hyvä. Nice, miten me ei voitettu ton jälkeen? Se on tossa oli kaikista lähimpää. Mut ei kahta kysymystäkään toi sinä ihan vitun. Joo, niinku, ei kyllä. Kettä. Sä oot vaihtanut skinin. Tässä tuli kaksi. Sinne lens. Kun tää oli se, kun mä sanoin... Toi on selvä potki, joo. Niin. Siis niinku... Kaks, tota noin, niin Envirokillii on instapotki. Victory! Boom. Good job. Good job, people! Kippa potki. Kippa potki. Pökkö potki. Se tuli TSL. Noin voi. Mutta väitän, että tää vaikutti aika paljon vai hyödepan. Ei niin, kun tässä oli tää, kun tuli kaksi Envirokillia. Hyvä! Tapoit punanuken. Rasittava. Hyvä kippaa. Huhhuh! Nice! Victory! Victory, motherfuckers! Ei me pidetään tätä joku 7 minuuttia sitä. Good job, kaikki. Hurraa! No niin! Onks se? Ne ultimate vai? On se. Toi oli kyllä vitu. Jep. Ei nämä makaan. Nice. Hyvä. Oho, hyvä me. Hyvä Sini. Hyvä me. Me. Jo ihan turha, ellei hyvä tiimi. Ei vittu. Heitä. Victory! Ei voi nippe! Oh. Jei! Hyvä tytöt ja pojat! Iii! Hyvä kippoo! Onpas toi tylsä tonski.
toi animaatio. Noi! Mitä helvettiin, ei mennyt yhtään, sä tunnet. Sä pääsit vaan niinku siihen sisäpiiriin. Minä tungin sisään. Voi sinua, Esa Matti. Se riivoi vaan hyvin todennäköisesti. Mä luulen, että se on aika uusi mersu, nyt se kuolee. Hyvä. Team kill! Cheer! Anna mul potkia, anna ton homman tulla mukaan. Tää oli niin nolo jos toi mun tanssi tulis tohon potkiin. Voi voi. Toivottavasti tulee. Ei se kerkiä. Harvi. Sinne lähti toi mikä toi on. Ei se kerenny! Mä löysin tosaa kohtaa! Ja voi vittu. Crap. Henri on täällä. Hyvä Henri. Hei, nice. Hyvä Henri. Quadruple kill. Oi voi. Suolakannu. Senkin paskiainen. Mut se on suolakannu. Suolakannu niin on paljon on parempi kuin mikään muu. Kun mä heitin sen, mä olin silleen, että jes, josta tulee siihen. Nice. One kill, one kill. Tapas sä patsi sun takaa. Joku ehkä. Nice. Oho. Heittikö se hainuu niinku se kävelee? Mä ois kuullu sitä. Nice. Kaljaa. Se veit homman kotiin. Näitä oli tää, kun kippo tuli ja viimeisteli. Mä tapasin vaan yhden tapon siitä oikeesti. Nice. Nyt sankki oli sen aika puhdas. Nice! Viis kultamitalia. viis kultamitalia. Oho. What? Bää? Nois. Seven make this by enemy. Onks sekin niinku meritti? Älä. Sori, me pakko pitää. Elimination hero damage. Hurra. Sieltä tuli lentävä tommonen. Lentävä peikko. Ja hanteli. Joku kiros taas. Voi noin parkoa, kun ne koitti karkoa. Joo, vähän niinku. Sää jumalauta vei kaikki tapot, ja tää luuli, että tää Hurra! Me voitti. Kyllä. Ollaan pärjäämään tän länkkärin kanssa pikkuhiljaa. Oho niin, Robini! Ja söitte kaikki ton jatkus vielä pitkän matkan. Mitä vittua täällä tapahtuu? Sä löysit uuden mainin. Enkä löytänyt. Robin ei oo main. Robin on aina vähintään second. Hyvä sinä. Hyvä poni! Eikö sä oot sinä? Ai sinun poni nukkuu. Okei, okay, joo. It was a good ult. Noi. Nice. Dofnosti oli, jos ei olisi ollut Dofnosti, joka veti meidän tiimi tänne, niin minä sanoin, että tiimi ei olisi tullut. Se pakotti meidän tankit paikalle. Sinä sen tyhjensit, juu. Minä sanoin runtua. Mm-hmm. Mä otan tuon sulle oikean nauhalle ja näytän.
Nuten Charja kyllä, silloin oli ihan vitu hieno siellä. Hmm. Tai siis meidän. Miksi mä sanon noitten? Meidän! Kaikki on vihollisia. Kaikki on vihollisia, joka ei ole tiemässiä, saatana. Niip! Hieno siellä. Aha. Tää on tosi hyvä orisikö. Hei hei, kippati hei, kippati kippo hei. Hyvä kippeli! Toi tökkis vähän toi potki mulle äsken, mä ajattelin, ei kippolla noin huono kone pitäis olla se tökki. Ei mulla tökkinyt kip... ollenkaan. Niin mä ajattelin, ehkä se ei ollut kippon koneessa kiinni, että se tökki mun ruudulla. Jotain sentään. Mä en sano mitä vittua. Niin. Tämäkö oli mun potki, okei. Okay. Tää oli aika surkea erä kyllä. Mistä niitä vielä tulee? Sieltä tulee, ja sinä kuolet kans. Noni. Hyvä. Kyllä se hyvältä tuntui. Sanoi hän. Ei oo ilman kosta tuntui hyvältä. Joo, se oli tää loppu. Se mersi kuolee. Mitä tulee joka puolelta? Antaa tulla. Samaa mieltä hengiltä tuosta. Tuosta ei tässä näy viimeistä. Mä heitin ultin vielä siihen junkkia tapoiseen. Ei huono. Joo, ja siinä oli toi saitsikin, se oli vaan... Die! Mä tiedän mitä muutakaan. Voi voi. Play of the game. Voi voi. Noni. Niin oli. Ei se ollut hyvä, kun mä ryssin sen jutun siihen. Etkä. Tässä siinä tuli... Juu. Jep. Voi voi, mä kuolen. Hyvä. Huop. Niin. Niin. Täältä minä tulen, moi moi, vähän nukun tässä välissään, menen seinään, hei käytän ultin. Vittu mikä. Oho. Se oli hyvin väri. Älkää antako mulle pisteitä, se meni ihan huonosti. Mä tulin aina teidän takaa vaan sieltä pystyä, se ei sit oo hyötyä. Näin kävi. Hyvä poni. Nice. Ei, what the hell? Oh, se ei oo. Joo. Joo. Joo, Henry. Lifesaver, hä? Huh? Henry teki jotain. Tämä vai? Okei. Okay. Joo, tää oli sun ulti. Juu. Eihän se tehny mitään, se tappoi yhä. Siis mä ainakin pelastuin ihan vaan sillä, että mä menin siihen lohari keskellä. Se okay. Joutui väistää se vitun bastioni sen takia. Kai se sit oli lifesaveri sen takia. Jää nosti. Joo. Ai voi. Hyvää kippua! Joo, mä tulin takaisin, juu, mä tiedän. Nice! Tchum, tchum, tchum. Piu, piu, piu. Nice. Ihan vitu hieno. Joo. Good job. Jippaa!
Mun on silti kato, se sai kipposia kehujakin tuolta. Henriko ei piti niin hyvin sieltä, että... Ja oli letkukin perseessä koko ajan. Ja voi, me otti kaikki niin. Myös meidän. Niin, silläkin saattoi olla tauon. Pieni tekeminen. Joo, pidetään vaan. Hurraa! Ivon! Huhhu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 
Hyvä, kyllä, Henry. Kyllä. Ei tullutkaan yllätä, me ei. Jes, se on tää ultti. Pisa vedät. Mä Henry. Voi voi, mä äänestin itseäni, niin mä katson. Voi voi. Ei se haita. Se on paha asia. Se ei, on se. Nyt hävettää. Toi mitä toi mun potkini täysin. 36 eliminissä, niin. Tänne on loo. Haha. Good job. Ui! Hyvä poni! Jaa, no. Ikävä sun mikropotki. Hyvä! Enpä tänne kuolijaksi. Ei kun peris tänne kuolijaksi. Ei, mut tätä ei just kyllä mä oisin kuollut tässä monta kertaa jo. Mm. Mut... Niin... niin... Niin mitä olisit? Nyt kuuluu äänestää? Hyvä Sarke! Mäkin annan Sarille, koska se on... No mäkin! Tukele. Ei kun... Sä tankkasit tosi hyvin. En mä ehtinyt äänestä ketään. Tuli kyllä aika kova länkkäri pöivissä. Sari oli kans, ainakin kuullu ping ping ping, kun mä äsken hiilasin sitä, niin se teki kans hyviä asioita. 11/0. Toi sikka! Voi vitsi, mä löysin mun hahmoni. Löysikö se Sari sisäisen sikas? Onks se Karin? Voi vittu. Aina kauhean pettymyksestä toi se. Ensin mä tykkäsin Diivasta ja sitten se on Toni ja... Good job. Oi voi. Ei se pelaa mitään nykyään. Mm. Ota sika, se meni oikeesti hyvin äsken. Mä hiilasin sun ja kuului ding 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 ja se tarkoittaa sitä, että mä saan bonus sun killeistä. Aha. Selvä. Jee. Hehehe. Hyvä poni. Sinä teit no, semmoista. No, voi sepö. Kentsi oli Reinhardt, mitä helvettiä. Sinillä oli hyvät hiilet. Thank you. Niin oli. Kyllä. Mä en pysyisi hengissä ilman näitä. Se on itseasiassa yllättävän vaikeet. Nyt! Good job, guys! Nähä! Hyvä kippoo! Hei! Ei tiedä kumpaa liihottajaa se ampuis. Siitä, nice. Nice. Etuu hieno. Good job. Se oli ansaittu kyllä. Melkein joka laikossa jopa osuus, hämmentävä. Sorry. Objective time, nice. Eikö se oo kiva vaihdella vähän rooliinkin väliin? Ei yhtään kuolevaa. Se on muuten helvetin nice. Hyvin. Oho. Kuolen nyt noin. Ettei myötä en huomannut mitä se oli. Hei, nais. Hei. No, olkaa hyvä. Play of the game.
No voi, kun sä oot söpö. Ai helvetti. Hieno. Eikö se oli oikeesti hieno? Nyt sä sanoi, että Roadhog ei oo kellinen. Pisteet siitä. Väärin meni. Niin, miksi sä aloitit ton? Kiva arvoilla. Voi voi. Jäi! Kiitos, kun hyppäsit munkaan tohon keskään, niin saa niin. Yhden matsin mä otan vielä sitten siirryn. Untenmaille. Hyvää ponihii. Tuliko mulla potki? Joo. Tuli. Mä en näe sitä, koska tässä vitun näppäimistössä on niin vitun vammaisessa paikassa toi. se oli vielä puoliksi pistapotki. Otaks mä sen nauhalle, jos mulla on päällä? Otaks se niitä nauhan? Täytyy kattoo, mä toivon sit. Nice, ei, hyvä Henri. Mulla ei oo päällä toi saatana taaskaan. Joo. Minä otan sen. Säkö te tulti? En. Ei tää ei ole se. Se on se, kun mä sain double killin, enkä mä tiedä miksi. Selvä. Se oli semmonen. Oi voi. Opa. Hyvin, hyvin huono. Oi, sori sinne! Häh? Mitä? Vei? What? Mä vaan halusin halata sua kuollessani. Joo, mä painoin heti kuutalta, mä kerännyt kärryn.